No moi! Eli te olette laittanut minulle lahjoja ja minä kirjoitin tuohon juuri äsken, että minä kuvaan, koska kaikki haluaa tietää, että milloin mä kuvaan ja milloin mä en kuvaa. Joo. Jos ihmettelen mikä tuolla on, niin siellä on video. Niin. Joo. Aloitetaanpas availemaan näitä lahjoja. Eli joo. Mä näytän aina kun mä oon näyttänyt tyypin, joka on, siis aina kun mä oon näyttänyt lahjan, niin sitten mä näytän sen tyypin. Joo. Niin vahingossa avasin sinun lahjasi Hamsu. Anteeksi. Mut joo, se on siinä. Eli niin, joo. Ja näytän Hamsun profiilin. Siinä. Noni. Sitten täällä on tosi paljon lahjoja. Okei, 10. Noni, avataanpa se. Mitä sieltä tulee? Okei. Sieltä tuli tällainen. Kiitos. Noni, mä avaan nyt nää 2 vielä ja sit mä näytän ton profiilin. Okei, mitäs täältä sitten tulee? Okei. Mä pistän nyt kaikki vaatteet mun päälle ja sit mä teen sellaisen lookin. Et niin. Joo. Mikäs tämä on? Okei, kiitos. Ja nyt voisin näyttää hänet. Mindy, näytän nyt sinut. Okei. Tässä on Mindy. Okei. Vitsi, mun käsi tärisee. Kiitos. Kiitos.